No niin, mä kokeilen näyttää tota. Kädet on vähän märä, että rengaskin oli märkä, tuossa on kuivunut, niin pikkusen tota, miten mä nostan tota rengasta. Hauista koitan välttää, mä käännän niitä käsiä sille, että hauissa ei rasitu. Polvi alle heti kun pystyy, niin se voisi polvenpala olla ihan rauhassa. Sitten nojataan sitä rengas kohde, niin että saadaan se ympäri ja saatetaan se maahan. Tää on kuiva kohta, löytyy tosta. Mitä sä tähän päälle. Sitten ylös jalka alle. Sitten rintakehällä käsi asuu näin. Sitten vauhtia tonne ja saatetaan se. Siinä on se periaate. Sitten vaan nopeutta siihen ja tää on 300 kilon rengas, tää on ihan ok. Saa olla pienempi, saa olla isompi.